Teurastaja tässä, terve. Huomasin tuossa, kun kuvattiin Brodiskuksen In The Backia, jossa oli Lauri Muikku, Lauri Muikkula mukana, niin etten ollut kuvannut tästä erikseen näistä Brodiskuksen jokereista, jotka on Teemu Holapan signaturekiekkoja ollut tänä vuonna kaksinkertainen Suomen mestari MP40-sarjassa. En ollut näistä kuvannut mitään tämmöistä unboxing-tyyppistä videota, niin ajattelin, että kuvaathan nytten. Ja voi olla, että jossakin live-lähetyksessä tai jossakin nämä on nähty, mutta minun muistaakseni näitä ei ole tämmöisessä unboxing-lähetyksessä ollut. Teemulla tosiaan tuli tuossa alkukesästä näitä jokereita ja lupasin häneltä muutaman niitä ostaa, jotta saan tukea hänenkin peliuraa. Ja ostin sitten 3 kappaletta tämmöisiä premium-jokereita. Ja nämä on tämmöisiä läpinäkyviä. Ostin pinkin ja pari keltaista. Näissä on tästä ei ehkä näy niin hyvin tuo stämppi, mikä tuo jos näkyy paremmin tuosta. Mikähän tuo nyt on tuo, mikä ei näy läpi, niin se muovi. Niin, kuitenkin nämä on nämä premium-jokerit itselle semmosia tuttuja, että mulla on näitä ollut talvipäkissä. Niin huomaan, että nämä kyseiset muovi, mitkä on tullut tämän rani, niin tämä on vähän pehmeämpää muovia kuin mitä mulla on ollut ne omat jokerit, mitä varsinkin talvipäkissä tulee käytettyä. Jokerihan on niinku putterina tuommoinen vähän vakkaampi, eli kestää kyllä meikäläisenkin heittää ihan täysillä eikä kippaa yli ja on niinku varma feidi. Ja ei ole kuitenkaan semmoinen feidi, että se tulisi sieltä niinku dumppaisi äkkiä alas, vaan aika lailla eteenpäin puskeva feidi. Nämä on ihan pöytäflättejä nämä jokerit. Oikeastaan kaikki nämä premium-jokerit, mitä mä olen ikinä nähnyt, niin ne on ollut aina pöytäflättejä. Ja sen takia mä tykkään heittää myös foreilla niitä. Sitten saa hyvän otteen ja sitten se on riittävän vakkaa myös siihen kämmenheittoon. Sitten mulla on pari tämmöistä, jotka ei näy läpi. Olikohan nämä niitä Ultrium-muoveja muistaakseni. Laitathan tuonne kommentteihin, jos oli jotain muuta. Ja tässä on tämmönen musta jokeri kans. Olisiko tämä sitä Ultriumia? Toivottavasti olisi ehkä sitä Basic-jokeri. Muovia. Tämä muuten saattaa olla ihan basic-muovia tämä. Tämä onkin sitä basickiä. Tämä ei ole missään nimessä sitä Ultriumia. Tässä on musta kiekko ja kultainen stämppi. Tämä on ehkä se hienoin näistä sen takia, että tuossa on tosiaan kultaisella tuo stämppi ja Teemu, kun on voittanut 2 kertaa Suomen mestaruuden, niin se kultainen värihän sopii siihen, kun nenää päähän. Ja sitten on tämä, joka on ilmeisesti sitä Ultriumia. Tämä ei näy läpi ja tämä on tämmönen tyylikkään ruskea, jossa on kans kultainen stämppi. Ja tässä on itse asiassa vähän enemmän, tässä on jopa ihan pieni dome verrattuna noihin muihin. On tämäkin kyllä tosi flätti, mutta vähän domeekkaampi ja pulleampi tuo kansi. Tämä esimerkiksi tämä Basic jokeri, niin tämä on ihan täysin pöytäflätti, ellei jopa vähän konkeivi. Ja näistä en varmaan tule mitään heittämään muuta kuin ehkä jompaa kumpaa näistä keltaisista, kun mulla on näitä nyt 2. Ja tässä toisessa on hopeavärinen stämppi, jossa eikö kultainen tässäkin on. Kultainen stämppi. Ja tässä on sitten tuommoinen rainbow stämppi. Tuskin näkyy sinne kameralle, kun paistaa tuo aurinkokin niin komeasti tähän. Suoraan minun silmin paistaa itse asiassa. Ja sitten tämä pinkki on tässä on kans. Tässä on hopea. Ei, kyllä tässä on, kun katsoo toisesta suunnasta, niin se on kultainen ja toisesta kulmasta, niin se näyttää hopeajalta. Anyways, tämmöiset jokerit minä halusin esitellä kans. Ja Teemu Holappaa varmaan nähdään tällä kanavalla joskus tulevaisuudessakin. Ja mitä hän vielä voisi sanoa. Teemulla tämä kausi 2021 ei ehkä mennyt silloin, miten hän olisi oottanut. Tai en olisi häneltä niinkään kysynyt, mutta SM-kisoissakin hän pääsi käymään, osallistui sekä Oulun SM-kisoihin avoimessa sarjassa, että sitten osallistui MP40, mutta tällä kertaa ei kultaa tullut, ei kummastakaan. Mutta ensi kaudella voi tulla taas uudet kujet ja varsinkin siellä MP40-sarjassa Teemu on tosi kova.
ja tulee olemaan siellä pitkään myös tosi kova. Yksi ehkä varmimmista ja tasaisimmista heittäjistä, mitä minä olen päässyt niin kuin näkemään, että hänen kierrostulokset ei paljon vaihtele toisista, että se on aina se hyvä kova taso. Ja siinä tietenkin auttaa se, että on hyvät drivit, tarkat drivit ja hyvä lähipeli ja scramble-peli ja ennen kaikkea hyvät putit, ja nehän Teemulta löytyy. Ja tietenkin Teemulla vaikutti tähän kautta myös se, että kun Teemu vaihtoi sitä, pelasi aikaisemmin sekapäkille ja nyt vaihtoi Pro-diskuksen kiekkoihin, niin kaikillahan menee oma aikansa, että oppii tuntemaan ne kiekot. Ja niin kuin hyvin tiedethän, niin monesti ne ihan uudet kiekot, mitä saat ostat kaupasta, niin ne ei ole heti välttämättä niin hyviä. Että sinun pitää saada niitä vähän kulutettua, että se niin kuin saa niistä semmoisia yksilöitä, mitkä se tunnet tosi hyvin ja mihin se opit luottamaan. Niin ehkä siinäkin mielessä toivotaan, että Teemulla olisi ensi kausi parempi, niin se kerkeää kuluttaa niitä kiekkoja ja tutustua niihin vähän paremmin. Mutta ei tässä muuta. Kiitos, kun katsoit tämän video ja hyviä heittoja sulle. Se on moro!